Good morning, my neighbors! Olen juuri saapunut tänne Tievestuoreeseen Tuskaan parkkiin ja vakaana aikomuksena oli ajaa 8 tunnin kisa. Mitkä pyöriä, mitkä ei? Anteeksi. Ollaan täällä Tievestuoreella ja Tuska Enduron suurin syyllinen Tommi Toukola on saatu satimeen. Tommi voisi kertoa vähän. Joo. Eli ei saa ajaa kuin 8 tuntia, sen jälkeen täytyy lähteä itkien kotiin, että pakko lopettaa. Meidän ympäristölupa ei anna mahdollista sen pitempään. 10 startataan ja 6 lopetetaan, että 3 viimeistä tuntia menee pimeässä. Reitti on tosi rankka. Ihme on, jos joku kiertää alle tunnin kierrokset. Pelkkää suota, vettä, kaatuneita puita. Rossirataa, ekstremeen. Ihan mahdoton. Täysin järjenkäyttöä, että osaa ottaa. Ja siltoihin oli kiinnitetty erityistä huomioon. Sillat on todella hyvässä kunnossa, niin siimotettiin ne pois käytöstä, että pakko on kiertää sillat. Kaikki kuivat oikopolut on siimotettu pois, että kantaa saa ja joutuu kantamaan. Kiitos. Kiitos haastattelusta. Mä lähden vähän itkeen tonne autolle. Mutta kohta lähetään. Ei oo enää tunti starttiin, vajaa tunti. Vielä ehtii syödä evä. Ja koska kaikkea pitää olla, niin sittenhän on toki myös ekstriimiä. Ja viimeksi kun oli piikkirenkaat, niin eihän noi autonrenkaat silloin liukkaita ollut tietenkään. Nyt ne voi vähän olla. Saahan nähdä. Missä on tartti? Cooperi vasta. Nyt mennään! Eikä tos kiritään vielä. Älä jää jalkoihin. Nyt me lähetään. Täällä juoksulähtö sellainen niinku mallia taaperretaan. Ei oo kiire. Lähdettiin tästä Rossiradalta liikkeelle silleen, että otettiin kevyt lähtö. Tosin moikkaja tuonne metsään. Siihen loppui sitten hiekkainen osuus. Tämähän oli ihan helppoa tällaista keppipolkua tässä alussa vielä. Hyvä matka. Ja sitten oli jo kohta vähän vettäkin, mutta todella kivistä polun pohjaa, että ei sen puoleen ei olleet tässä juurikaan ainakaan ekalla rundilla vielä syviä. Varmaan ihan kantavaa. Ihan tällaista perusmatsa single-trackia oli aika paljonkin tuossa alkupuolella, mutta eihän näitä kukaan muista. Se, mikä kaikki muistaa, on vasta tuolla edessäpäin. Todella huomaavaisesti järjestäjät oli katsonut, että juomapaikkoja on reitin varrella riittävästi. Jos vaikka sattuisi jäämään mehut kotiin tai autolle tai jotain, niin tuolla janossa ei tarvinnut olla. Tollaista sopivan kokoista kivikkoa oli järjestetty kans ihan reippaasti. Ei nyt oikein näyttää, mutta joo, kiveä oli.
kivet oli tolleen kohteliasti sivelty mudalla, että niistä saatiin aavistuksen liukkaampia, niin ei muuttunut silleen tylsäksi. Että olisi ollut vaikka vaan just kuivia kiviä, mikä olisi ollut hirvittävän tylsää ja silleen niin aika yksisuikusta. Niin tää oli hyvin ajateltu tää yksityiskohta. Mistä kiitos. Sitten oli tää ensimmäinen tällainen mäen tapainen. Ehkä edellisen reissun 2019 putosi se huono kontourin kamera, mikä oli tuossa loksus kiinni, mutta nyt se ei pudonnut. Mutta tähän mä sitten tupeksin, kun joutui himmaan vauhdin. Mutta omasta mielestäni mä oon oppinut tekemään paljon parempia videoita ja sit mä oon oppinut vähän ajamaan tai selittämään joko tai. Tossa mä nyt sit taas tuurailen oloa. No, mutta kiirehän siinä ei ollut ja liukastakin ollut. Kaikkea sellaista. Oho, mikä? Pysä. En sanonut. Tässä kun menee noin sähkölinjat tuossa ylitteen, niin tästä tulee jotenkin mulle ihan elävästi Islomin mieleen ja Loviisa. Toikin oli ihan kova pohjasta ja mä nyt kuvailen tuon taivasnäköjä ja hanskoja, niin sori siitä. Kattokaa. Meikä oivaltaa. Tässä kisassa ei oivaltaa aika paljonkin. Eikä se välttämättä auttanut yhtään. Nyt ollaan sitä ajettu puolilenkkiin tässä kohtaa. Tullaan tuosta Parikon kulmasta ja voi mennä välihuoltoon tai sitten jatkaa koko reitin loppuun. Mä jäin vähän tässä säätelee vyölaukkuun hetkessä aikaa. Ajattelin, että kerran kaadan tohon, niin ihmisellä on jotain vähän nähtävää ensin. Tosta vaan. Alohan tuossa on vettä. Vedetään aina, mutta ajettuun. Aina tolleen varovasti välillä maastoutuu.
että ei käy silleen yksitoivoiseksi toi ajaminen, muuten se on pelkkää ajamista. Välillä on hyvä vähän nostaa. Tässä alkoi sitten se yhteistoiminta ja vetäminen ja työntäminen, niin kiitos kaikille, jotka vanhaa maanpovesta kiskoi ylös. Napaa vaihtelua. Tää on vielä viimeisin herrasmies lajeja, missä autetaan kilpakaveriin. Eipä tuolta olisi yksin mihinkään monesta paikkaa päässyt. Ei se pitänyt paikkaansa, pesi seisoo kovalla. Taas tässä saatana vittu samassa mäessä. Ja poikittaa. En mä osaa näitä ajaa. Tää on ihan vittu. Tää oli kierroksen ainoa oikeesti vähän hankalampi mäki ja setä vähän kiroilee, kun setällä menee vähän tunteeseen, kun tämähän ei olekaan hei lastenohjelma. Vaikka sä olet lapsi, mun puolesta katsoa. Kaikki koko. No niin, sit alkaa tää vähän märempi osuus, eli se valtaojassa puuhastelu käynnistyy nyt tästä. Tätä riittää.
Tarviiks jeesi? Mä voin kyllä tulla työn. Johan se tuli. Ei just. Ja sääkin tuolta, mitä et ole. Tarvii koittaa. No ihan kaikkea ojas konttailu ei näköjään tullutkaan videolle, mutta tässä näkyy hyvin, että reitti oli merkattu aika leveäksi, että siellä oli kyllä tilaa sitten valita uraa. Oli täälläkin väliin sitten ihan kovan pohjasta kuivaakin pätkää, että ei se loppupuolikas pelkkää upottamista ja ryppemistä ollut, mutta sitä kuitenkin runsaasti. Varmaan kierrosten lisääntyessä niin hilpeys kasvoi suoraan verrannollisesti. No sitten oli tätä suota, linssit on kuras ja siitä vähän näkyy, mutta tossa sitten Melkoisia sammakkosoita. Siitä joku. siinä sitten touhuttiin, urheiltiin ja jumpattiin. Eikö? Otetaan vielä yksi mikäs, mitä on tullut moottori. Siinähän häntä talut. Mitä sanoit? Sitten oli siitä. Mulla kato, me vaan kävellä tällä pehmeässä, jätä keulo tuohon ylös. Tähän. Niin. Saat se vai... Ottaa kato vierestä sitten. Tuossa tarvii olla. Saat sä löyhätty? Oi per. On tää aika järjenkö. Mä vähän suunnittelin. Mitä? Mä suunnittelin kanssa vähän tollaista. Se ei oo välttämättä ollenkaan huono. Ei niin. Ainakin tää mun rauhallinen lähestyminen oli paljon huonompi. Mutta kakkoskierros tässä kestääkin lopun päivä. Joo, ei tässä vielä. No. Tuurenkaa tässä. Se on tasan alas kohta. Niin, vähän nää vaan semmosella. Mitä siellä syö? Siinä on toi Onko juu. näyttämätä kiinni? Siinä on kivi just. On muuten syvä reikä. Jumalauta, pitäisi olla pitempi naru, että saisi vedettyä mieheksi. Vai toi Jumalauta. toi linssi. Eiks näin sun linssi? Tää ei olekaan. Mitä? Tää ei ollutkaan mönkiä, ei olekaan linssi. On siinä mönkien valo. No. On. Mitä? Flip ja siihen loppu GoPron akku. Mä saan ajettua yhden kierroksen, multa hajosi etujarru noilla kohdilla tossa suolla
en sitten jatkanut enää ilman etujarrua seuraavalle kierrokselle. Tilatkaa kanava, jos tykkäsitte. Tällaista turpailua on tulossa lisää. Kärmekustalle on uhannut lähteä, vähän luvannutkin, niin siellä kai sitten taas seuraavaksi. Kiitos, näkemiin.